Нет. Это место. Ja niin mennään sitten tätä finaalia tiukasti. Mustapukuinen Borgo Akiles aloittaa erittäin hyvin. Ja takasuoraan mennään. Jem Bander pistelee siellä karkuun muilta. Tässä vaiheessa Tampereen pyrintö nousee myöskin hyvin kuvioihin. Kun mennään kolmatta osuutta, Jyväskylän kenttäurheilijat tulee myöskin voimakkaasti. Tullaan viimeisen vaihto. JK tulee ensimmäisenä. Ja sitten Tampereen pyrintö. Virallinen voittoaika. Laukku edessä Oulun pyrintö juoksi 40-88. Ja kuten sanoin, Borgo Akileksessa 20 vuotta on ylin ikä näistä kavereista. Yksi 17, yksi 18-vuotias, parikymppistä. Siinä saattaa tulla pitkäkin putki, nimittäin täällä yhdellä herralla on tällä kentällä peräti 8 perättäistä S-mitalia 4x100 juoksuista. Ja juoksi Karhulan Katajaisissa aikoinaan, nimittäin Stefan Koivinen. Jyväskylä lähti ensimmäisenä tuohon hankkuriosuudelle. Tampereen pyrintö oli myöskin ja Tuomilehto tulee todella kaukaa sieltä ohi. Myöskin Oulun pyrintö nousee mitalleille nuoren huimakkaan ansiosta ja tuo huimakkaan nimi on Samuel Puro, 16B.